Missä pultit näille? No sitten tökkää vehkeet käyntiin, niin me laitetaan se. Eli HCS:n jälkeen käytiin Pohjanmaalla. Haettiin vähän renkaita Määttälän Nikolta ja sitten käytiin Saarimaa Samulilla penkissä ja Samuli sääti auton ihan huippukuntoon taas ja siitä irtoisi 714 heppaa ja 1060 newtonia vääntöä, niin ihan ok lukemat. Käyrä olisi saanut ehkä olla vähän parempi, että viime vuonna Vakionokilla oli parempi käyrä. Sillain, mutta ihan ok kuitenkin. Niin sen jälkeen ollaan mun autoon vaihdettu Uniballe ja jotain pikku pientä ja säädetty pikkasen. Ja se olisi iskussa ja Nikon Silvia vaihdettiin öljytulpat ja tällainen kausihuolto pärätettiin käynti tässä 5 minuuttia sitten ja nyt olisi niin kuin lähtö Pesämäelle. Nyt on perjantai aamu ja lunta on satanut ja kaikkia vituttaa ja mitäs muuta. Pakkasta on, mutta eiköhän tästä ihan ainakin luulisi jaksaa sutia tänään. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Kaikkihan aamut menee niinku vähän niinku siinä on vähän väsyneitä poikia, niin Nikohan siinä kiireellä päräytti auto kärrylle siinä ja ei kuulu oikein kun huuettiin, että stoppia. Vähän osui ehkä kärry reunaan tohon. No, kun sä et kuule mitään, kun sulle huutaa täällä. Meillä on niin iso V8, ettei kuule millään mitä sanotaan. Autonlastaussa meni ihan kaikki ok. Pojat oli laittanut auton käyntiin valmiiksi ja mä ajoin sen tosta trailerille ja homma rokkaa. Että kaikki meni ihan ok. Eihän me nyt tota kautta mennä. Katsotaan kumpi on eka perillä. Me mennään täällä. Olikohan ne menossa muuten? Mihinkähän ne oli menossa? Olikohan ne menossa kauppaa? Mihin päin te olette menossa? Ai te menette tankkaa sinne? Oh, mä luulen, että menette sitä kautta, jotain kautta, eri kautta. Mä tarvii varmaan kun lähdet tulla sinne kanssa. Ai niin, sen takia sä laitat sen vilko. Niin. Oisit sanonut, että se oli niinku merkitsy käännyt. Näistä pitää sopii näistä asioista. Mä voin tietää tollasen. No, tätä vaan. Sinisestä. Tää on ekologinen laji. Me käytetään vaan tämmöstä niinku biopolttoainetta. Ekologisuus ennen kaikkea. Minkä väristä tää on? Tää on punaista. Onkohan tää ihan aitoa? Tankata täällä, älä häiritse mua! Thank you.
on vappusää, että Suomen kesä ei pettänyt taaskaan. Lunta tulee ja kaikkia vituttaa. Ei, mua ei oikeastaan vituta edes. Niin, eli sataa vaan lunta. Niin, sataa lunta. Se on niinku ihan peruskauraa näin suomalaisille. Niklas ajaa tänään tosi hyvin. Mä oon ajanut valmiiksi vielä. Mä meinasin mennä ajan nyt. Vittu kun ei pysy kiinni nuo putket! Mistä? Tuosta turbo. No niinpä tietysti. Just se minkä... Just se minkä mä äsken kiristin. Tuolla tulta! Sammutin! Mistä? Sammutin! Pulverimaalaus tähän. Joo. Eikö se olisi riittänyt pulverilla, että meillä on nämä, ja tarvitsisi sitä valkoiseksi vetää? Tehtiin pieni nuotio tosta. Mä ajattelin, että olisi kiva syödä lämpimiä leipiä, mutta säädettiin vähän pyöränkulmia etupäähän, niin että se rauhoittuisi vähän etupäähän, niin sopisi Nikolle, Nikon ajotyylille paremmin. Katsotaan, miten toimii. Joo, se on aina hyvä saada palautetta. Tiimitoimija saada palautetta.